Onko sun mielestä Suomi valmis homolle presidentille? No en mä näe mitään syytä, miksi ei olisi, jos mä ajattelen kaikki niitä ihmisiä, joita mä tapaan tuolla kentällä, niin seksuaalinen suuntautuminen ei nouse miksikään aiheeksi niin kuin tämän päivän Suomessa. Ja mä just tapasin Latvian presidentti Edgars Rinkevitsiä, joka kävi Suomessa, tuli tervehtiin tuolla eduskunnassa ja muuta, ja hän on esimerkiksi seksuaalivähemmistöihin kuuluva. Jos Latviassa voidaan valita aika konservatiivisessa maassa semmoinen presidentti, niin en usko, että Suomessa on mitään estettä.